Morjesta. On naisten päivä ja koska mun naiseni on töissä ja mulla on tämmöistä luppuaikaa tässä, niin olen täällä luontoäidin kanssa retkellä. Ja tällä kertaa tulin Naantaliin. Täällä presidentin kesäasunnon takapihalla on tällainen aika uusi pieni ulkoilureitti tai luontopolku, mikä tää nyt on nimeltään Kultaranta Kuru. Pari lyhyttä tuommoista rengasreittiä ja niihin liittyvä parkkipaikka sitten tässä päätien eteläpuolella. Ja täällä on myöskin laavu, itse asiassa kaksikin laavua, josta toinen ei ole merkitty tähän karttaan. Ja muutenkin mielenkiintoisen nimisiä kohteita, niin kuin Isäparkki ja Mäyräsolan lakunki. Mennään katsomaan, miltä ne näyttää. Mä oon täällä kerran aikaisemmin ollut vähän sulempaan aikaan. Mä olin tosiaan viime vuonna täällä lumettomaan aikaan. Silloin täällä oli aika kurasta ja oli paljon kaadettuja puita pitkin poikin tai kaatuneita molempia. Esteettisesti tää oli jonkunlainen pettymys ja vähän hankala kulkunen. Nyt täällä on paljon mukavampi mennä, kun on lunta ja jäätä, paitsi että on vähän liukasta, mut kauniimpaa. Ja aurinko on tulossa esiin, joten tästäkin tulee hieno retkeilypäivä. Viime kerralla meidän vanhin poika Elias oli mun mukana täällä tutustumassa tähän paikkaan. Tänään Elias on Pasilan studiolla säätä ennustamassa. On mukava, kun on oma TV-meteorologi nyt meidän perheessä, niin häneltä voi aina kysyä, että minkälaista retkeilysäätä on luvassa. Teki tosi hyvää lähteä ulos vähän tuulettumaan. Tuntuu, että viimeisen puolentoista viikon ajan mä oon vähän liian intensiivisesti seurannut noita Ukrainan sotauutisia Eliaksen säätiedotusten ohella. Ja rupeaa jotenkin kuormittumaan niistä, ne tulee uniin noi jutut. Ja huomaan niinku kehossa semmoisen tietynlaisen stressitilan, jonka ei saisi nyt kroonistua, että pitäisi ottaa riittävä etäisyyttä. Mä oon ajatellut, että mä olen aika hyvä tarttumaan hetkeen ja olen oppinut niin kuin siirtämään stressaavat asiat sivuun ja rentoutumaan riittävän usein. Mutta nyt huomaa, että kun tulee tarpeeksi iso kriisi tässä ympäröivässä maailmassa, niin ei olekaan varautunut siihen, että miten se vaikuttaa omaan mieleen ja sitä kautta kehoon. Pitää ruveta niin kuin tietoisesti opettelemaan niin kuin tehokkaampia tapoja irrottautua. Onneksi on tämä retkeily. Tämä nyt on tämmöinen pieni pyrähdys tänne, mutta pienetkin pyrähdykset voi tehdä ihmeitä mielelle. Varsinkin jos niitä on riittävän usein. Mä ajattelin ensin kiertää ton punaisen reitin, joka on nimetty Ilveskallion reitiksi. Siinä lukee, että keskivaativa, mutta ei se nyt kovin vaativa ollut ainakaan viime kerralla. Ja lyhythän se on. Sieltä löytyy se vähän erikoisempi vanha laavu, jota ei lue tässä kartassa. Sitten sen jälkeen kierretään tämä sininen lenkki, jonka varrella on tämä virallinen karpaloisten laavu. Katsotaan sitten, kummassa paikassa keitetään nokipannukahvit. No niin. Tästä lähtee tuo Ilveskallion reitti ja toiseen suuntaan Ketun lenkki, joka on merkitty värikoodeilla. Tässä ympyrälenkkien yhtymäkohdassa on tämmöinen penkki, joka on nimetty Isäparkiksi tuon kartan mukaan. En tiedä, mistä tämä hauska nimi on tullut. Onko ajatus se, että isät on niin väsyneitä, että ne jää tähän odottamaan, kun naiset ja lapset kiertää sitten tuota lenkkiä. Tähän naisten päivään se sopisi loistavasti, mutta mä en nyt ajatellut jäädä tähän kuitenkin, vaikka isä olenkin. Tämmöisiä miesparkkejahan on joissain ostoskeskuksissa. Se on virolaisten keksintö, että isoihin megamarketteihin laitetaan semmoinen
paikka, jossa voi tutustua uusiin automalleihin ja moottorisahoihin ja kaikkia tämmöistä. Sillä välin kun naiset kiertelee vaatekaupoissa. Ja en tiedä, miksi se voi olla toisinpäin, että naisilla olisi joku parkki, missä on jotain meikkivoiteita ja muita, ja miehet lähtee sitten elektroniikkaliikkeitä ja rautakauppoja kiertämään. No joo, mutta isäparkissa ei ole tänään ketään. Ja tämäkin isä jatkaa nyt matkaa. Ei täällä kyllä eksymään pääse, tää on hyvin merkitty ja vaikka tää mutkittelee paljon, niin tää metsäpläntti on hyvin pieni, tää on ahdettu ihan pienelle alueelle tää polku. Tää on enemmänkin niinku polkujuoksua varten suunniteltu kuin varsinaista retkeilyä laajemmassa mittakaavassa, mutta noi laavut kyllä mahdollistaa semmosen kiireettömämmän retkeilyn myös tällä pienellä alueella. Et jos haluaa tulla ihan fiilisteleen, että mitään pitkiä patikkareissuja täällä ei voi tehdä. Mutta tää on kuitenkin aika metsäistä ja täältähän ei näy toi meri, vaikka me ollaan saaressa. Ja meri on lähellä, niin se ei mistään kohti näy tähän polulle, paitsi tuossa autotiellä, jota pitkin tänne tultiin alkumatkasta. Aika komea tämä kuru, jonka mukaan tämä polku on nimetty. Jyrkkäreunainen, tommonen oikein kunnon sola. Nyt tullaan tähän erikoiselle laavulle, jonka nimi on kuulema Emma. Ja jonka koulupojat on rakentanut vuonna 1958. Tämmönen niin kuin korsun ja laavun hybridi. Mä sanon sitä maalaavuksi, se on kuvaavin termi. Mennään katsoa vähän tarkemmin. Tässä on nyt niin liukasta, että mä en tiedä miten mä pääsen tästä turvallisesti. Katsotaan. On tosi liukasta. No niin, tää on siis ihan tämmönen nukkumalaveri. Täällä on jopa kirves ja saha. Ei juurikaan polttopuita, mutta tää on joskus ollut aika ahkeras käytös varmaan. Ja tässä on tämmöiset verhot, mitkä saa näkösuojaksi ja tuulen suojaksi, jos täällä nukkuu. Ja ehkä myöskin savun suojaksi niin, että tästä kaminasta tuleva tai kaminan vieressä olevasta tulipesästä tuleva savu ei sitten tuu tonne nukkujien sieraimiin. Tässä on tosiaan kaksi tulipesää. Molemmat on hormillisia. En tiedä kuinka virallisia. Viralliset hormilliset tulipesät on semmoisia, joita saa käyttää jopa metsäpalavaroituksen aikana. Epävirallisia tulipesiä ei saisi oikeastaan ollenkaan käyttää. Mutta varmaan vuonna 1958 säädökset on ollut vähän erilaisia kuin nykyään. Ja en tiedä, päteekö laavuihin sama kuin kerrostaloihin, että jos rakentamishetkellä on ollut säädösten mukainen, niin sitten on säädösten mukainen, kunnes tehdään seuraava remontti. Ja sitten pitää taas noudattaa ajanmukaisia säädöksiä. Mua houkuttelisi kyllä kovasti tehdä tulet tähän. Täällä on jotakin risuja ja sanonlehtiä. Tämä on niin kuin täytetty tulta varten, mutta täällä ei ole varmaan vähän aikaan tehty tulta. Mä luulen, että vaikka nyt on tämmöinen märkä aika ja mitään suurta vahinkoa täällä varmaan tapahtuu, niin voisi olla turvallisempi ja helpompi sytyttää tämä avopuoli, jonka piippu ei ole kosketuksissa tähän kattorakenteeseen, vaan menee tuota kallioon pitkin. Ja kokeillaan, jos tämän saisi sen verran kuumennettua, että tässä saisi kahvit keitettyä. Mä otin ihan omia puita mukaan, kun en laskenut sen varmaan, että täällä on.
joku tuohen käppänäkin, vähän märkä, katsotaan ottaako se tulta. Kyllä se ottaa. Tuohessa on kuitenkin öljyviä sen verran, että vaikka olisi vähän kosteakin, niin lähtee palamaan. Tuli lähti ihan hyvin palamaan. Nyt jää nähtäväksi sitten, että miten toi kahvi tuossa tulee keitetyksi. Tää ruosteinen suojus tässä, niin sehän on osittain tuolla lumen ja maan peitossa tuolta takaa. Ja se rupeaa nyt kärtsäämään toi maa-aine siinä. Tätä savua ei suinkaan me kaikki tonne piippuun muutenkaan. Tämä on sen verran risa. Että en suosittele kyllä kesällä tätä polttelemaan, että riskit voi olla vähän turhan isot. Tulee leviämisen suhteen. Ja enkä tiedä miten tää nyt kuumenee, mutta ehkä sen verran, että toi kahvi lähtisi tästä kiehumaan. Katsotaan. Aika hitaasti toi kuumenee toi pinta. Mä laitoin nyt ton pannun tonne takaosaan, jos se vähän nopeammin siinä tulisi. Tunnelmallinen paikka kyllä. Toi kallio tekee kivan säväyksen tähän kokonaisuuteen. Toi on hieno, kun toi valo tulee tuolta katon raosta. Ja on myös hyvä, että siellä on rako, mistä toi savu pääsee ulos, koska noi piiput on yhtä tyhjän kanssa nyt, kun noi on niin ruostuneita noi rakenteet. Toi katto on sillä tavalla kallellaan, että jos täällä yöpyy, niin se savu ei kyllä kovin helposti tule tuonne nukkumatilaan. Että tää on ihan viisaasti suunniteltu. Ei tää nyt oikein kuumene. Mä siisin nyt ton pannun tonne tulipesäämään, että jos mä saisin sillä tavalla kahvia. Mulla on liian vähän puuta, että mä saisin tän. Tässä on nää kivetkin, mitkä imee sitä lämpöä, niin olisi tarvinnut pidempään tätä lämmittää, että olisi saanut kunnolla kuumaksi. Jos ei toi nyt kiehu toi vesi, niin mä menen sitten sinne toiselle laavulle ja toivon, että siellä olisi puuta, niin saisi kahvit juotua. Joo, eiköhän se nyt ole siellä, jos ei kiehunut, niin ainakin hautunut sen verran, että saadaan kahvin makua. Katsotaan. Jos ei tullut ihan oikea oppista pannukahvia, niin ei se haittaa. Taas vähän patukkaa. Voileivän tuossa kerkesin jo syödä odotellessa. Jälkiruokakahvit. Ihan hyvää kahvia tuli. Vaikka tekeekin hyvää olla täällä ulkona, niin en voi ihan täysin olla ajattelematta sitä Ukrainan tilannetta. Ja tällä hetkellä erityisesti ajattelen niitä pakolaisia, joita tämän päivän tiedon mukaan nyt on jo ainakin 1,5 miljoonaa lähtenyt Ukrainasta. Ja nehän on pääasiassa naisia ja lapsia. Miehet on siellä taistelemassa. Moni on vertailu Suomen tilanteeseen talvisodassa Ukrainassa käytävää sotaa, ja siinä on paljon samoja elementtejä. Iso Venäjä hyökkää pienen naapurimaan kimppuun ja tehdään urheasti vastarintaa. Ja ulkomailta tulee materiaaliapua ja yksityishenkilöitä sotimaan, mutta valtiot eivät lähde mukaan sotaan. Ja myös se, että meidän viime sotien aikana lähti evakkoon porukkaa.
Tosin enemmänkin Suomen sisäistä liikehdintää oli se pakolaisuus silloin. Lapsia lähetettiin Ruotsiin. En tiedä niistä sotalapsista, jotka lähti Ruotsiin, että oliko se näin jälkiviisaana hyvä idea lähettää lapsia eroon perheistään. Siitähän on hyvin kirjavia kokemuksia. Joillakin on hyvät muistot, joillakin traumaattiset muistot siitä. Jotkut jäi sinne Ruotsiin sijaisperheiden luokse lopullisesti. Toiset tuli takaisin, mutta oli ehkä vieraantunut sitten biologisista vanhemmistaan. Ja sopeutuminen takaisin Suomeen oli vaikeaa. Mutta varmasti monella oli parempi siellä Ruotsissa kuin sitten kotimaassa sodan aikana. Naiset sen sijaan pääasiassa jäi kotirintamalle tai sitten lottina palvelemaan. Ukrainan tilanne on vähän ehkä erilainen. Siellä on isoja kaupunkeja, jotka on jouduttu kokonaan tyhjentämään siviileistä. Tai yritetään tyhjentää. Sehän ei nyt täysin onnistu. Niin heillä ei oikein mitään kotirintamaa, mitä jäädä pitämään yllä. Pakolaisuus on paljon massiivisempaa. Mutta silti en voi olla ajattelematta, että on se hyvä, että niillä ukrainalaisilla lapsilla on äidit mukana, kun ne lähtee vieraisiin maihin. Tai ne, joilla on äidit mukana. Useimmilla on onneksi. Tänne Turkuunkin niitä tulee tälläkin hetkellä. Toivottavasti osataan oikealla tavalla auttaa. Ja jaksetaan olla myötätuntoisia. Tämä kriisihän ei tästä ihan äkkiä häviä. Ja meillä voi tulla omiakin ongelmia Venäjän kanssa. Mutta niin kauan kuin niitä ei nyt akuutisti ole, niin kyllä mun mielestä meidän suomalaisten tehtävä on keskittyä ukrainalaisten auttamiseen siinä, missä voidaan. Ja moni onkin auttanut. Kunhan ei sitten vaan uuteta itseämme. Joskus auttaminen voi kääntyä itseään vastaan, että vaikka olisi paljon hyvää tahtoa, niin sitten ei ole ehkä viisautta sitä, että miten kanavoida se energia ja ne resurssit, joita on. Mutta kyllä tämä maailmantilanne pistää paitsi tietysti surulliseksi, niin myöskin herättää kiitollisuutta siitä, mikä meillä on hyvin. On ollut ja on edelleen. Saadaan elää täällä rauhassa. Tällä hetkellä. Ja tämä on se hetki, joka meillä on, jossa meidän pitää elää. No niin, sitten jatketaan matkaa. Vielä on yli puolet näkemättä tästä reitistä. Tässä on toinen samanlainen penkki kuin tuolla isäparkissa, tai tuommoinen retkipöytä. Tämä on kyltin mukaan nimeltään Vilpola. Vähän vilposta on ja märkää, että ei houkuttele tällä ilmalla. Tuossa karpaloisten laavulla olikin pari naisihmistä tehnyt tulet. En jäänyt siihen sitten pidemmäksi aikaa. Otin muutamia kuvia ja juttelin hetken ja jatkoin sitten matkaa. Se on kaunis paikka, se on kivan näköinen semmoinen 3/4 kotalaavu, jonne mahtuu ihan kyllä nukkumaankin. Ja siinä on semmoinen kiva pieni suo, jonne se näkymä avautuu. Ja ihan kunnon puuliiterikin, puita vaan siellä ei ollut. Että en tullut kysyneeksi, mistä ne naiset oli puita saa. Lähdin nyt väärään suuntaan kiertään tätä toista ympyrää. Nais molemmat pitänyt kiertää
vastapäivää noiden merkintöjen mukaan, niin että tästä olisi tullut semmoinen kahdeksikko. Mutta eipä sillä nyt väliä. Pitää vaan mennä eri suuntaan kuin nuolet osoittaa. Kaunis auringonpaiste tuli niin kuin Elias ennusti. No niin, nyt on molemmat ympyrälenkit kierretty. Ihan kiva paikka täällä kannattaa käydä, ja toi laavu, missä nyt ei pysähdytty, niin se varsinkin on kauniilla paikalla. Ei tää muuten nyt erityisen kaunista, tämmöstä risukkoahan tää on, mutta metsää kuitenkin ja ulkona on aina kiva olla. Mä jatkan nyt kotiin kiitollisena siitä, että mulla on koti, johon palata, toisin kuin lukemattomilla ukrainalaisilla. Mieli kyllä laulaa heidän kanssaan vaikeaa ukrainalaista kansansävellää. Yksin taas kuljen mietteisiin jää. Milloin mä jälleen kotiin jään? Kaikkia hyvää sinun kotiisi. Nähdään seuraavassa videossa.